Me siirrymme nyt valssin keinuviin rytmeihin. Mika Tarkkonen soittaa meille vanhan tutun Yölintu-valssin, jonka säveltäjä on Tatu Heikkilä. Thank you.
Äskeinen solisti oli Unto Jutila, jolla on jo takanaan varsin pitkä ja ansiorikas muusikon ura. Hän säveltelee hyvin ahkerasti, on monena vuonna menestyksellä osallistunut näihin Satahämessoi sävellyskilpailuihin. Tänäkin vuonna hän polkkasarjassa voitti sekä toisen että kolmannen sijaan. Ja ikään kuin näytteeksi tästä sävellystuotannostaan hän soitti äskeisen keskiyön jenkan. Nyt me siirrymme jälleen valssin keinuvien rytmien pariin. Paul Norrbackin Metsälinna valssin soittaa meille Kari Lindqvist. Näitä hanuriesityksiä kuunnellessa on tullut mieleeni vanhan kotipaikkakuntani Perttelin määritelmä hyvästä soittajasta, hyvästä pelimannista. Hänen soitossaan oli selvä tahti. Tätä selvää tahtia ja hyvää rytmiä ovat täällä meille antamassa rytmiryhmä, jonka muodostavat Jouko Huttunen, kitara, Matti Oiling, rummut, ja Heikki Annala, basso. Ja mitäpä olisi suomalainen hanuriohjelma ilman muistoja Pohjolasta, niin mekin ajattelimme, mutta kun täällä on näin kylmä, niin päätimme vaihtaa sen ja ottaa sijalle helmiä etelästä. Ja ei ole kysymys mistään salakuljetuksesta, vaan tuote on taattua kotimaista tavaraa. Sen säveltäjä on takavuosien tunnettu harmonikkahahmo Pentti Taskula, siis Helmiä etelästä, tango ja Kari Lindqvist.
ja meidän yhdessäolomme varattu aika alkaa lähetä loppuaan. Emme kuitenkaan päätä viimeiseen valssiin, niin kuin yleisesti on tapana, vaan kuulemme lopuksi Toivo Mannisen säveltämän Kouvolan masurkan. Sen tulee meille soittamaan Unto Jutila. Kiitos teille ja hyvää sunnuntai-illan jatkoa.